No niin, hyvää yötä kaikille. Se on Klapa täällä jälleen ja kaunita unia, kaunita unia. Laitetaan täijä tässä makkaamaan. Aha, joukke sitten soittaa heti. Just niinku nyt ei huvittaisi hirveesti vie joukkee. Mutta tossa kyllä meillä hiaa se ois. Oi saamari. Halo, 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 mitä kuuluu? No mitä helvettiä, miksi ei kukaan vastaa jokelle? Oho, koronakin on tullut, voi perse. Nyt ei kuulu, nyt ei kuulu. Aha, yhteys meni poikki. Mitä hän liian yritti sanoa? Jotta, että pääsitkö hakemaan jostain. Nyt en tiedä mistä haettavaa, niin ei sitä voi hakea. Laitetaan röökin nyt palaamaan tässä. Herättiin keskellä yötä, niin meni ressipalkkihan tuonne täyteen asti. Niin tänne olisi vietävä tuo satsuma sinne korjaamolle. Sillä ottaa latoatu, saa rahat, sitten saa huoltoon se. Eli semmoista on tänään luvassa. Sitten tässä nyt mietitään, hainko mä jokeen vai en. Nyt nimittäin olisi periaatteessa aikaa sekin hakkeen, mutta niin. Sitten on semmoista eestas ajelmista tämä kohomma. Vaan mä kohon mapin ympäri itse niin kaksi kertaa. No, käy vaan hakemassa, tässä on polttoainetta. Onhan tässä, mä nyt lähden hakemaan sitten tämän. Onko nyt tuo ekaa kertaa vai tokaako mä jokeen nyt vien vasta? Niin saanpahan nyt tuo homma aluilleen. Nyt tässä on yön, niin on tavallaan aikaa. Ei tarvitsisi kipata aamua, että pääsee viemään tuo satsuma sinne. Onpa nyt kirkasta täällä muuten. Niinku muutenkin täällä niinku tosi kirkkaa olosta nyt tänne. Ei oo niinku semmoista niinku tappopimeyttä, kun yleensä kahden aikaa on. Noin, saletaan vyöt kiinni. Saletaan nyt kaljaa, keikä se ratsia voi olla tähän aikaan. Paljon sitä nukkuu yleensä yöllä. Joo, ja sitten jätin sen modin, mitä viime jakson testattiin, se Amis tavallaan sillä isolla teillä MPC. Jätin nyt tähän niinku, koska sen siinä musiikki, mitä se soitti, niin sitä ei tullut mitään tekijäoikeusvaatimuksia, niin se on ihan ok. Ja sitten, mitä sen haittaa, liikennettä enemmän siellä, eikä nyt peliin varama yhtä lakita sen enempää tai vähempää. Niin se nyt jää sinne sitten pyörimään. Tää nähdään, mitä käy sen kanssa, tuleeko kolari vai ei, mutta joo. Nähdäänkö joukki ollaan sitten haettu, tai jos saat olla matkalla. Katsotaan, jos sattuu tässä jotain matkalla. Hirvi meni siellä, näittekö? Ja pam, metiikköön lenti. Aika outo paikka kyllä hirvelle tuossa kohtaa. Ja yllätyy, että hirvi tulee. Tuo on tavallaan helppo kohta, miksi tulee tuota pellolta. Tai mikä on tuo pelto vai mikä tuo? Eikä tuo pelto ole. No. Kuitenkin tuli tuota niin näkökenttä on aika laaja tässä. Ja just käännyy vielä risteyksestä, niin tuo oli kiva niin tavallaan paikka. Päästiin näkemään hirvi läheltä ja ei jäänyt alle. Nyt jännittää, kun sä poliisit niinku oottamassa. Tässä on niinku pari kaljaa juotu. Tuohon mukaan, jos on poliisi, niin en osaa tuo mittari. Tai niinku mittari ei värähä tarpeeksi. Voi sen osaa takki jotenkin, kyllä en tiedä, jos se haijoo vaikka. Eipä taija olla. Eipä ollut, jes. Eli täällä niinku saa juoppaa ja yöllä rauhassa. Ei poliiseja kiinnosta. Voidaan niinku painaa vaikka 140 juo kalja, niin ei täällä poliiseja näe. Mutta joo. Katsotaan taas tulla lähempänä. Joo, sillä tännekin näköjään lähtee linjalle. Tuossa meni muuten ohi äsken se auto. Ette nähnyt, mutta se uusi Amis-auto meni ohi. Oho, sehän meni mutkalle. Ajoin niinku auton, toisen auton ihan perässä ajoin sinne. En tiedä, osaako sitä ohittaa. Vähän näyttää, että se osaisi ohittaa autoja. Joo, sitten katsotaan, onko joukkoja tuossa kylällä. Jos ei oo, niin voi lähteä lätkimään. Mitä kaasi kotia turhaa sitten, mutta veikkaisi kyllä tällä on. Onhan se, ja se on Amistkin tällä, voi saamari. Äkkiä pois. Tule joke kyytiin äkkiä. No niin, kyytiin nyt. Tuli nopeaa. Mennään. Joo, ota vyöt kiinni. No vähän voit laittaa paitaa päälle, se on kylmä.
mennään tämän ison tien kautta. Joo, tuo on niinku eka laini tuo, mitä se pöyttää, voi perhana. Joo, minä on juopunut jo, joo, tuo on kuultu. Tässä täällä tapahtuu. Ai jää niinku... Kävelin vaan tästä löi jarrut ihan lukkoon. Okei, tuollakin on niinku jarruvalot. Onko pussi hajonnut tuonne? Ei kai. Tää on tosi kylmä aamu ollut ja yö. Mitä vittu? Tuolla on autolla pellollakki. Se on meidän Kawasaki, mutta mitä se tuolla on? En tiedä, miten se tuonne on lentänyt. Joka aikaa niin mä kuolin sen, koska mä oon ylinopeutta, ei mitään. Mutta joo, tällä käydään pussi niinku hidastelee. Tai ei sen tää oo paikalle jäänyt. Painetta ohi. Vähän voidaan tuossa keulaa totta kylkeen niinku nuolasta nui. Tee sitten jarrutti tonne kovaa ohi. Joo. Juu. Joo. Laittaa joku radio soimaan sulle. Sisävalo päälle. Radio, joka radio ei kuulu. On taas mykkä tee, tai niinku tuo... Radio on mykkänä yöllä, paska homma. Painu helvetti. Jokkikin on hiljaa, niin... Nähdään taas tuolla matkan varrella. Nyt muuten sattuu, nyt sattuu, tulee kolaari. Mistä täällä ajaa auto niinku väärää saatanan tietä? Mikä tämä? Onko tämä se Amis? Mikä on se oikealla puolella? Se varmaan nyt vaihto puolta. Tuo on se peli aika lailla uusi auto, joo. Okei, aika jännä juttu. Eihän näet, että se olisi ollut minun kaistalla tuo auto. Se varmaan kävi sinne. Sitten se vaihto kaistaa. Muutenkin tuossa meni vähän aikaisemmin, kun rupesi nauhoittamaan, niin tuo kaljarekka meni sinä edessä hidasteli. Se teki sen takia pukaa sitten. Se on 4 auto tavallaan meni jonossa. Nyt täällä on ihan valossa jo. Kello on niinku... Miten se on 4:30 jo kello? Eikä se noin paljon voi olla. Kyllä se on 4:30, okei. Tilanne on se, että... Varmaan kun mennään tästä kotia, niin suoraan sitten voidaan hinata se satsumaa tuonne ilman, että tarvii skipata aikaa ees. Aika kova homma. Vai mitä, jokin nyt tulee muuten... Nyt tulee turoa. Ja pysähy, pysähy, pii vitsi! Melkein osu keulat vastakkain, tuli melkein pusuu. Ei onneksi sentään viijattiin koski, tois tuli joku virus varmaan tälle hiasille. Toyotalle. Niin Toyota nyt ei tommoseen viijattiin kyllä koski. Mikä se jokin auto muuten? Jokke, mikä sulla oli auto? Oliko se Opeli? En muista yhtään, mikä se tuossa pihassa. Onko se jokin oma auto? No sehän varmaan nähdään tästä. Vaikka mä autoja kyllä tunnista yhtään. Joo, onko se sitten Opeli? En tiedä, voi olla. Tähän näin jätään minun. Kiitoksia vaan. Tuossa mikä lie? Vähän taksimiehen palkkaa. Oho, oho, nyt oli muuten tosi vörtti, joo. Moro, moro. Elä kaadu, elä kaadu. Mä sanoin, että elää kaadu, niin sä kaadusit sinne ojaa. Voi vittu. Joo, 5 päivää linnaa tuosta. Ja sitten jää vielä tää jokeen niinku tavallaan ruumiin päälle sulittelemaan sitten niinkö. Miten ihmeessä? Niinku tuosta niinku jäi alle. Kysynpähän nyt taas vaan. Joo, meille niinku tästä tuomio ehdottomasti 5 päivää linnaa. Vai onko se jopa 10 päivää? Vaikka oli niinku täysin viaton ja sanoi, että väistä varo, niin se vaan niinku lyö oven kiinni ja jää siihen alle. Mutta ainakin oli vörtti tuo reissu, jäätiin tavallaan voitolle, sun laittaa tuo vankilareissu sitten. Nyt Pekka, että juna tulee tätä nyt varmaan jouduttaa väistämään ehkä. Okei, ei näy. Onko tuolla? Ei näy. Ja nyt tässä meikään jää nopeasti kotiin ja lähdetään sitten hinnaamaan se satsuva tuonne korjaamalle. Palataan kohta. Ja joo, nyt tuli keikka, nyt tuli keikka. Mä näen tuossa haavun taas. Mittain, kun tuossa ajoin junarata, niin tuli valot sen niinku... Se risteyksen liitolla oli auton valot. Auto se meni ohi siitä. Mihinkä se meni se auto?
Täällä ei oo mitään nyt. Okei, se oli joku trolli taas. Totaan kerran epäiltiin, että se oli joku haamu. Tuossa syksyllä. Alussa meissä on Turo, mutta Turohan meni meidän ohi aikaisemmin. Hiljaa. Täällä on pussi, mutta se nyt ei liity mitenkään tähän tilanteeseen. Niin kuin tästä. Selvästi meni auto yli tämän tiikon risteyksen yli. Selvästi meni auto. Nyt täällä ei ole sitten mitään. Turo se ei voi olla. Se meni meidän ohi. Se ei voinut tässä kertaa mitenkään alta, koska mä niinku tyyli 10 sekunnin päästään, kun mä näin sen, niin mä olin tuossa lentämässä jo. Niin se on joku mysteeri. Mitä ei ikinä saa selville taaskaan. Mä en muista mitä porukka se aiheutti viimeksi, että mikä se on, mutta... Näköjään. Tää oli mikä oli, niin ei saa selville. Junakassa ei voi olla. Se niinku meni sitä poikittaa. Juna ei muutenkaan ollut tulossa läheskään tota. Ei vieläkään oo tullut. Ja joo, eikö vaan sitä hinataan tuo... Satsu on vielä tähän jakson loppupuoliksi, kun se tulee korjaavalle ja laittaa rahat sieltä. Eli viime jakson tää laitettiin auto valmiiksi tuolle paketettiin kiinni. Ja sen takia, että se ei sitten heittele hittola perässä. Tää on vähän liikaa ehkä kiinni. Mä saattaa köyttä laitettua ollenkaan tuonne paikalleen nyt. Okei. Okay. Tobin Hook, hyvä. Saa tuonne kiinni. Ei. Se nyt tuolle meni. Ei. Miksi se on tämmönen? Perkelee. Laitetaan nyt täältä sitten sivusta. Aha. No nytte. Olisi liian ylös laittoa äskestään. Eli auto on nyt siinä. Se lähtee korjaamolle. Nyt saman tien. Nyt sitten varmaan ensi jaksoon aloitetaan heti rahankeräystä. Saetaan yksi toinen latoauto siltä. Missä nyt olikaan? Onkin tuolla veneen keskellä nyt niinku maata. En tiedä minkä takia. Mutta haetaan ensi jakson lato löytyy ainakin sieltä. Ja puhetta on ollut, että tässä skipataan tuo tavallaan heti tuo keikka. Niin välttämättä nyt ihan heti skippaa sitä instana, mutta... Meikka, että... Sä ehkä yhden jakson tein töitä. Sitten meillä on tavallaan leimausaika, niin sitten skipataan se loppukorjaus modilla. Tai tuolla mikä editori onkaan, niin... Päästään te saman tien ilman mitään niinku... turhanpäiväisiä jaksoja eteenpäin, että ei tarvii sitten niinku keksiä tekemistä, pääsee suoraan vaan leimalle. Oi vittu! Nyt näyttää, anteeksi, tuli voimakas kirosana, mutta tuolla nyt niinku näyttää pahalle tuo homma. Ja on riski, että sinä irtoisi nuo pellit, fenderit. Ovet voi lähteä, kun ne on tuolla auki näköjään. Ne ei oo enää, mutta lasi voi hajota, tuli lasi voi helposti hajota tuossa hommassa. Ja sisällä on se työkalupakki, se voi tippua, se on riskihomma. Mitä nyt muuta tossa on nyt semmoista pahaa, en osaa sanoa. Tietenkin puskuri voi tippua. Voi tapahtua käytännössä mitään vaan tuolle autolle. Joka nyt näette, takakontti on auki, sillä ei varmaan sitä kolmiota enää ole, mikä sillä oli alun perin. Pitää nyt pysähtyä kahtomaan. Niin perse silmä nyt oikeesti. On sillä kolmi, okei. Vielä auto ajavaksi tuolla niinku heittelehtii kai, niin se on vielä jotenkin... Jostain kummallisuutta ihan ehjä, en tiedä minkä takia, mutta... Eikö ihan ihmeitä voi tapahtua. Ja myös tuokin köys voi katketa tiedoksi vaan sitten kaikille. Jos mä nyt vähän tuohonkin törmään, niin tuosta satsuma lähtee omille teilleen tuonne. Mutta joo. Katsotaan taas tuolla matkan varrella. Joo, auto on melkein ehjä, sanotaanko näin. Tuossa just tippuu fenderi matkalle ja... Meni auto kerran tuossa jopa katolleen taas, tai kylellään niin kävin niinku tuossa. Eli matka meni ihan hyvin, mutta... Onhan se vähän ottanut damakee.
Ei nyt silleen kovin paha, mutta on nyt vähän niinku silleen taipunut. Nyt haetaan se tosiaan Fenderi tuossa, on tässä niinku metrin päässä. En nyt jaksa niinku lähteä sitä niinku hakemaan jalaa. Mihinkä se meni ees? Tuossa. Joo. Nyt tästä laitetaan satsuma huoltoa. Se on helppo ja kivaa, kun se osaa. Otetaan Fenderi kiinni ja sitten vaan täältä haetaan rahat. Aha. Eipä haeta, kun kello on vartin yli 7. No mennään unille, niin tulee sitten varmaan kello 10 tänne. Lähettävät sä itse ulkoilemaan tuonne pakkassäähän. Vähän urheilua, niin pysyy mieli virkeänä sitten illasta. Mutta joo, katsotaanpa nyt tämä. Ei hitto, hyvin löytyy. 4,5 tonnia, okei. Aika kovaa. Joo, kyllä mä en sulle maksan. No tämä oli tärkein hyvin. Tämä. Sitten tehdassaidot on toiseksi tärkeä, sitten viritys on niinku tavallaan myös tärkeä, nui. Siinä on 3 tuommoista eeppistä alkuhommaa. En tarvii mitään ferkurromua. Nyt se auto jää tuohon, se on sitten kunnossa, kun se on valmis. Leimausta vaille. Joo. Nyt meidän kanssa lähtee hiihtohommiin, ei voi muuta tehdä. On tosiaan ruvennut taas hiihtämään. Suukset on löytynyt monta vuotta, mutta nyt on tässä ottanut niskasta kiinni ja vähän reinannut, niin ei ihan niin, niin rapakunnossa sitten ole. Ihan huvin vuoksi tulla muutaman kilsana kerralla, ei mitään semmoista niinku kauhomista ihan verisuussa, vaan semmoista rentoa. Vähän sama kuin hölkkäys ulkona kuin muutaman kilsan lenki, mutta joo, kiitoksia ja näkemiin. Ai että kun on hyvä. Oh no!